Tervetuloa Sankoin joukoin tähän aamupäivän asiakasmaksupläjäykseen. Kyseessä on äärimmäisen kiinnostava seminaari ja meillä on kavalkaadi esityksiä pyritään pitää aikataulusta tiukasti kiinni. Muutama käytännön seikka ennen kuin tästä lähdetään riamastuttavaan ensimmäiseen esitykseen, niin pyytäkää puheenvuorot kättä nostamalla. Saatte mikin täältä ja puheenvuorot vaan mikkiin. Tämä tilaisuus taltioidaan, joten ääni ei kantaudu muuten taltioinnin toiselle puolelle, jos emme käytä mikrofonia täällä. Ja kertokaa mielellään myös oma taustanne, ei mitään pitkiä sepustuksia, mutta mistä tuutte ja nimenne, kun esitätte kommentin. Kyse on siis asiakasmaksuista ja ensimmäistä kertaa Suomen maailmankaikkeuden historiassa päästään kuulemaan näin kattavaa selvitystä, mikä nyt on tämän VNTS-hankkeen turvin tehty. Asiakasmaksut on murroksessa, niin kuin koko sote ja kaikki muukin. Ja tämän pohjalta on asiakasmaksulainsäädännön työ ollut käynnissä. Ja meillä on nyt sitten ollut mahdollisuus olla tukemassa sitä asiakasmaksulainsäädännön työtä tekemällä tämmöinen taustaselvitys, jossa on ollut useita työpaketteja. Me kuullaan alan johtavilta asiantuntijoilta nyt sitten tämän selvityksen tiimoilta erinäisiä esityksiä. Me kuullaan siitä, että mitä maailmalla on tapahtunut, mikä se Suomen tilanne tällä hetkellä on. Ja sitten te voitte tietysti visaisilla kysymyksillä kirvottaa hurjaan keskusteluun näitä meidän asiantuntijoita täällä. Itse olen Timo T. Seppälä. Tämä välitee on vanhoja peruja siitä, että meillä oli myös antidoping Seppälä, Timo A. Seppälä tässä kyseisessä organisaatiossa. Naama saattaa joillekin olla tuttu, nimi on melkein kaikille. Minäkin olen aivan aito henkilö, vaikka moni toimittaja on kysynyt minulta aikanaan tänne soittaessa, että oletko se sinä se oikea Timo Seppälä. Johdan sosiaali- ja terveystaloustieteen yksikköä, joka kulkee nimellä Terve sosiaalitalouden yksikkö. CHES kansainväliseltä akronyymiltä saattaa olla joillekin tuttu stakesajalta. Nykyään olemme järjestelmätosastolla ja kannamme mukavaa suomenkielistä akronyymiä jate. Harmittaa, että en sano niitä ääpisteitä siihen, koska totta kai aina kun talousasioiden kanssa ollaan tekemissä, niin jäte on se, mikä on ensimmäisenä mielessä. Vastamme horisontaalisesti koko terveys ja terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen taloudellisesta analyysistä ja niiltä teemoilta ja lähtökohdilta tietysti meillä on finopino asiantuntemusta tässä. Mutta tässä VNTS-hankkeessa on ollut ilo tehdä tätä horisontaalista työtä yli yksikkörajoja. Meillä on muilta, muilta yksiköistä ja muilta osastolta olevaa asiantuntemusta ollut ainakin substanssimielessä käytössä, mutta työ on tehty järjestelmät osastolla. Siellä meillä on ollut muista yksiköistä kanssa ihmisiä tässä tekemisissä. Päivän ohjelmasta sen verran, että tässä nyt lähdetään ensimmäisenä liikkeelle siitä, että mitäs muualla tapahtuu ja mitä muualla maksetaan. Sen jälkeen siirrytään pohtimaan vähän Suomen asiakasmaksuja. Sitten kuullaan siitä, että kuka maksaa ja mitä, mikä taitaa olla myös koko seminaarin otsakkeenalle väärin muista. Meille tulee tauko siinä välissä, päästään vetämään hetki henkeä tuonne biopaussi siinä. Ja sitten ollaan asiakasmaksujen lainsäädännön uudistustyön parissa. Kuullaan Marjo Kekkiä STMstä tässä, joka kertoo viimeiset tuulahdukset siitä. Ja sitten päästään asiakasmaksujen muutosten arviointiin. Ja se on toteutettu ensimmäistä kertaa että on se mikrosimulointimallilla ja, ja siinä on sitten meillä Susanna Mukkila alustamassa. Lopuksi meillä on keskustelulle ja yhteenvedolle vielä aikaa ja kannustan aktiivisen keskusteluun. Annetaan kuitenkin esittäjille esiintymisrauha, eli että he voivat esittää esityksensä ensin ja sitten sen jälkeen voidaan ottaa kysymyksiä, jos aikaa jää. Ja sitten meillä on erikseen varattu vielä kysymyksille aikaa. Mutta nyt mä jätän heti seuraavalle esiintyjälle kahden minuutin etumatkan. Ja mä en tiedä, tietysti Liina Kaisa on saattanut varautua pitämään tismalleen minuuttimäärän mukaisen esityksen, mutta sehän on tietysti sitten seuraavien esitysten etu, mutta nyt Liina Kaisalla on mahdollisuus ottaa pari minuuttia ekstra. Ole hyvä, Liina Kaisa. Kiitos.